No niin. Tiellä tuossa ollaan remontin keskellä. 605 valmitin hydraulikkalohkoa, siitä hävinnyt. Joo, 2 viikkoa sitten rupes vuotamaan lohko, niin minä on tässä näitä tiivisteitä vaihtanut. Nyt tuli tässä osat. Näkyykö se? Niin siellä on tommonen Stefa, eli paskarengas. Sitten on tommonen himo-ohut O-rengas. Niitä on 2 kappaletta ja sitten on tommonen valakea tukirengas. Minä olen tässä jo 2 karraan vaihtanut. Minä tässä näytän mitenkä tämä yksi karrapaketti puretaan ja vaihtanut tiivisteet. Minä tässä jo noissa 2 opiskelin sitä, niin ensinnäkin nämähän ne kannattaa vaihtaa kanssa. Minä tämän jo yhteen otteeseen auan, niin minä olen nämä uudet vaihtanut. Minä pistän nämä samat takaisin, kun nämä ei ole tuolla puistuksessa ja paikalla ollessa käynyt kertaakaan. Eli tässä on tämmönen kajojen välissä tai lohkojen välissä yksi paketti. Näin. Tämä on vaan tämmönen aatapaketti, josta näkyy läpi. Täältä en mä linjasta ole minnekään. Tämä poikkeaa välistä. Ja tiellä viime laitossa on näköjään jäänyt huonosti yksi O-rengas väliin katkennut. Ei haittaa. Joski uusi tilalle. O-renkaat poikkee. Sitten paketti ylös. Siellä on vielä pohjalla noita, mutta noita ei tarvitse nyt ottaa poikkeen. Siinä on se. Saisinko minä kännykän niin mukavasti, että kuvaan mua jostakin päin. Niin tästähän minä oon jo yhden en tiedä näettekö työ, minä en näe tästä näytöstä, niin tästä puuttuu tämä pohja. Tuo se on minulla tuolla. Elikkä tästä nyt sitten vielä tää päällihattu pois, että saadaan kajan jausi näkyviin. Vähän 2 kättä tarvittaa, niin mutta pulttautte. Tiukkoja sovitteita. Noin. Oho, piet. Ei minun pie, mutta tämä hattu lähtee ihan nätisti. Vähän paskaa on näkynyt. Vuotanneen tämä tiiviste ainakin. Paskat pois. Nyt minä tarvitsen
kahta kättä tuossa loppuhommassa, niin. Ihan tästä olisi niin hyvä kuva tullut, kun minä tuohon pistäisin. Pyssyköhän jarrussa tuolla tuossa? Mä otan vielä tuota. Nyt vähän zoomia poikkea. Jospa se siinä pysyy. Linssi vähän likainen. Noin, nyt näkyy hyvästi ja noin. Elikkäs tämä jousi on tuossa pultilla, täällä karassa kiinni. Se lähtee ihan mukavasti, kun kuuskulma on valvoa paikalleen. Messillä tuolla pitelee. Toisella messilillä jättää sitten vaan katsoa, että ei nylppää noita päitä. Sitten on ikävä homma. Olipas tiukas. Tiukemmassa mitä muuta. Oi, se aukesi. Ja osassa on sitten tämmönen mutteri, en tiedä näkyykö. Ja sitten molemmissa päissä jausta on hatut tälle. Isompi hattu alaspäin, pieni hattu ylös. Eli motterin puolelle, tarran puolelle sitten tää iso hattu. Sitten jousen alla on levy. Siinä on tämmönen koroke. Tai tämmönen, no tämmönen. Tässä pohjassa se tulee karran päin. Sitten näkyy tuolla jo tiiviste. Tämässä ei ole mitään enää puhasta hommaa, että näitä joutuu puhistelemaan ja minä ainakin noissa laittaa, kun yhdessä oli
vaseliinitiellä jousessa minä laittoin tuohon toiseen niin pikkusen niin tänne jousen vaseliiniin, niin ei ruostu. Tänne kuitenkin vettä tulloo. Tässä hatun päällä on reikä. Tämä oli öljyssä, niin se ei tarkoittaa, että tämä yläpuolen tiiviste vuottaa. Tässä tämä toinen kärä, tämä mikä minä jo aikaisemmin haukasin, niin tästä kun otti tuo hatun poikki, se virahti oikein tuota öljyä. Ja se on vuotanut ihan reilusti. Nyt kun tässä on purettu tämä rekettamaan kaja sisään, otetaan entinen tiiviste pois. Vähän puhdistaa, että kun uutta tiivistettä laitetta, niin ei mä paskaa tekettää. Tänne jäikin tää vanha. Ja tieltä otetaan tämä tiiviste välistä poikkeen. Karäpaikalle. Tosiaan tässä on tukirengas ja ohut O-rengas. O-rengas laitetaan tukirenkaan päälle. Sitten kannattaa tämä yläpuoli. Ui, sieltähän tullaan öljyä. Nyt meni pyhä olkki taas. Sitten tämä tähän karjan päälle. Vielä on vasta, että ei kara lähde pois pesästä. Lekätään tuohon paikalleen. Sitten me laitetaan nämä hyvin puhdistetut osat paikalle, ei aluslevy. Ensin, sitten iso hattu, jousi, pieni hattu, jousenmotteri. Tämä tarvitsee sitten vähän voimaa, että saadaan paikalleen menemään. Kaikista pitäisi olla semmonen pikkuinen vienni, sähkövienni, niin sillä saas paikalle. En tiedä missä se minun vienni on. Eikä iske taas käynyt luvat tekemässä. Sitten siitä on vähän kuusiopalon avoimella. Ei älyttömän tiukkaan, se on taas sitten mahdollisella ensi kerralla hirmu hankala. Kun se on tiukassa. Sitten vähän vaseliinia. Ne jo rässistä etukäteen paperille laittoin. Katsotaan, että ei roskia mene. Niitä ei siellä tarvitse ollut. Kun ei normaalisti hydraulikassa tarvitse niitä roskia olla, niin ei tarvitse tässäkään tapauksessa olla.
Tässä jos on herkempi iho öljylle, niin kannattaa käyttää suojakäsineitä. Ohkaiset muovihanskat on, asennushanskat on hyvät. Sitten katsotaan miten päin on kuppi ollut. Tässä on ujat tässä kupissa takapuolella. Niin laitetaan sen samoin päin, vaikka ei tällä oikein mitään seksuaalista merkitystä ole. Kummin päin tämä on. En tiedä onko se sitten hangannut tuonne takaseinään vai mikä siinä on, että kun on nuo urat tullut. Mutta pistetään samoin päin miten se oli. Meisseli tippu roskiin. Käsimomentti on ihan sopiva. Niin kovasti kun jaksaa meissille näin pyörittää, niin se on tarpeeksi tiukka. En tiedä mitä ohjekirja sanoo, miten tiukka se pitää tuo suoha, mutta minusta tuntuu, että se riittää ihan, että ja sitten alapuolelle samanlainen tukirengas ja O-rengas. Ja näitä tiivisteitä ei saa kun näitä en minä ainakaan osa liikkeestä saanut muuta kuin Valtirannan merkkihuollosta. En tiedä sopiko näitä Karannan tiivisteen sarjoja muualta. Tähän laitettu. Tässä välissä on nyt vielä tuo paskarengas, eli Stefa. Ja tässä Stefassa huuli ylöspäin, eli se pyyhkii kaiken paska mikä tulee ulkoapäin. Se laitettu tähän ja painastaa vaan paikalle. Se ei muuta pitää kuin paskan pihalla. Näissä aktoissa kun nämä peltohommissa on ja metässä ja vaikka missä, niin sitä ei näistä tiedä, että mitenkä paljon sitä tuonne paskoon menisi, jos ei olisi näitä O-rinkoita ja näitä olisi tässä. Jos ei tahdo mennä pohjaan, niin vähän vasajan kanssa avustaa. Joku kumi tai puu tuohon väliin, että se ei haijaa tuo reuna. Se on yleensä aika tiukka sovitettu Stefa tuohon, niin tuo ei mennyt käsin painamalla. Jossakin se suottaa mennä. Se lähtee kun vaan meissiliin tuonne väliin ja vipattaa ylös. Tämä lähtee ihan nätisti siitä. Kovasti vaan painettaa, ettei tulla pihalle kun laitetta ja sitten taas pistetään kiinni. Tässäkin taas riittää tämä käsimomentti. Toisilla mennään tiukempaa ja toisilla ei, että jos
omasta mielestä tunnusta tämä nyt tiukempaan, niin riipeksi tikka sitten taas kuuskalon avannalla ja sitten vääntää. Mutta ei liian tiukalla. Semmonen sopiva. Näillä on vähän itekelläkin, että mikä on se sopiva ja mikä ei. No, sitten ruvetaan kassaamaan näitä venttiililohkoja. Tää venttiilipöytää itessä. Tässä näkyy likkaloon. Otan vielä kaikki nämä tiivisteet poikki ja puhista itessä ja ruppeen kassaamaan sitten. Tämä kun ensimmäisen kerran alkas, silloin on aika paskainen tämä puhdistusspreitä, puhdistusainetta, rasvanpoiste ja mitä vaan sattuu löytymään semmoista. Kannattaa työntää. Tuo tanko kun on pielimmäisenä, se siellä on näissä karoissa jäijät siellä piellä. Sitten tämä ensimmäinen tanko, se ruostuu, siihen voisi sipasta vähän vaseliinia, niin se ei pääse juostumaan niin paljon ja se on liukkaampi kuin laittaa noita paikalle. Noin. Sitten nämä tiivisteet. Kannattaa pyyhkiä ennen kuin pistää paikalle. Sitten tässä kannattaa sitten, että oliko se kumminpäin, että kumpi on yläpäin ja kumpi alapäin. Tämähän tietysti kävisi näin niin päin tähän, mutta se ei sitten ei toimi. Tämä on mukavasti laskettu, että tiivisteet kohittaa ja katsotaan tämän. Aha, nyt se jumitti. Ei mene kauan. Noin. Se humpsahti paikalle. Taas välit puhistetaan. Katsotaan, että ei tuonne sisälle mene koskaan. Ja taas pistetään tiivisteet paikalle. Ja näitä lohkojen järjestystä ei toinen muuttaa, jos ei se on pakollista. Mutta yleensä se ei oo. Ja ainahan se tehdastekone on, kun se on semmoiseksi suunniteltu, se on toimiva järjestely sille. Ja nämä on yksilökohtaisia, vähän malleittain vaihtella nämä lohkot, kun näitä lohkoja on monenlaisia, näitä on kahta eri merkkiä, sitten on näitä
tappiväliä on erilaisia, kuppia on erilaisia, se taas on malleittain ja sitten on 2 eri tappikoolla. Niin se kannattaa varmistaa, että mikä on se oma Raptorin tuo venttiiliohkomalli. Tänne väliin tullaan tämmöiset, tässä tapauksessa mustat palikat. En tiedä onko niitä muun värisiä näissä. Tämmöiset palikat tänne tullaan väliin ja taas tiivisteet. Tässä näkyy järkiä olevan 3 isompaa ja 1 pienempi. Kannattaa ottaa näitä tiivistesarjoja, mitä tarjoavat. Tullaan oikein kokoiset ja oikein malliset. Saapi näitä tietysti näitä tarvike tiivisteitäkin. Ne ei ole yhtä luotettavia sitten kun alkuperäisosat. Taas sitten siihen paikalleen. Noin. Se meni sitten. Taas tiivisteitä. Näitähän sitten riippuu, että onko 3, 2 vai 4 lohkoisia taktoja, että jos on etunostolaitteet, siellä on lisää vielä lohkoja, että ei välttämättä ole samassa paikassa, mutta lohkoja löytyy useampia. Ja taas musta palikka väliin. Ja lisää tiivisteet. Tämä palikka on semmoinen, että tähän menee 4 näitä isomman kokoisia tiivisteitä. Tämä alempi palikka, siihen ei mennyt kunnon 3 isoa ja 1 pieni. Se oli siitä erikoinen. Tai on tämä. Eikö nyt tämä poikkeaa vähän noista muista. Niin kuin tässä on 2 neliskulmasta koppaa ja tässä yhdessä on pyöreä. En tiedä onko niillä sitten merkitystä eroa. Mutta näin näkyy olevan. Täältä näkyy puuttuvan 2 tiivistettä. Vissi minulta unohtunut laittamatta ja se 1 sarkinen. Täältä sitten oli tuohon tuo pienempi.
iso. Noin. Ja sitten tietymätikkä. Noin. Minä tein tähän semmosen fiksun ratkaisun, että minä laitan aluslevyt tähän. Tässä kun ei ollut kuin pelkät mutteripuolet. Kannattaa näissä sitten katsoa, että on käypäiset joka väli, että jos ei ole, niin kun nämä on liian isoja, jääpä siihen. No, tässä tulee siihen kokoisia reikiä. Kaksi löytyi oikein kokoista ja yksi vikakokoinen. Äiti näkyy tuolla. Missähän liittäskään? Nämä taas sittenkin riittää. Sitten on paketti kasassa. Joo, tämä on jo kasassa kun vaan kirrii. Eihän tää niin vaikea ollut mitä Urpo sanoi. Tässä jos vaan räikkäsen tuu olemaan, niin olisi ihan hyvä. Tuossa on räikkä, tuolla olisi vielä. Ei kun hylsy, kun olisi nyt räikkä.
näissäkin sitten inhimillinen kiristys, että ei mitään minä jätän yhden auki, kun siihen tulee vielä sitten ne tuolla paikallaan lattassa tuo. Eiku hetkonen se tulloo tuo. Ei nyt pitää ihan katsoa. Joo, tuohon se tulee. Ei tuu tuonne kun tuo. Niin. Niin tuo pajavaunupistokkeen telineen, niin sen kannattaa kanssa sitten, että se tulee oikeasti kohti. Ja toivottavasti kun se on irti, niin se voisi nyt samalla pistää. Mulla ei oo tossa nyt kytkettinä sitä, kun jahot on, pitää vahtaa siihen pistokkeeseen kanssa. Tämä ei oo tälle se oikea väli, tämä oikea väli olisi kun se laitetaan tuohon. Mutta tässä on tuo ulosottosysteemi laitettu vähän toisin, mitä se oikeasti on. Niin, se ei sitten pelaa täysin. Eli mun ahtalle välillä mennään jo sitten ne pistokkeet. Noin. Siinäpä se on. No, puketaan päinvastaisessa järjestyksessä. En tiedä näkyykö siitä mitään, mutta semmoinen siitä tullaan. Laitetaan tuonne.